Mä en jaksa enää yhtään paskapuhetta. Rakasta mua tai vihaa mua. Puhu musta paskaa. Aivan vitun sama. Jos et kestä sitä kuka mä oon, tee palvelus ja häivy mun elämästä. Älä katso taaksesi, koska mä en todellakaan aio jäädä suorattamaan. Oon kyllästynyt tuhlaamaan aikaani ihmisiin, jotka ei arvosta mua. Jos sulla on ongelma mun kanssa, kirjoita se paperille, taita nätisti ja työnnä se sun perseesi. Mua ei vittuakaan kiinnosta. En aio muuttua, en aio kaunistella mun sanoja. En aio antaa negatiivisten ihmisten repiä mua alas. Vie ne sun feikkimielipiteet, kaksinaamainen juoruilu ja säällittävän negatiivinen asenne helvettiin mun tieltä. Jos et tykkää musta, hienoa. Mene valittamaan jollekin, jota kiinnostaa. Mä en oo se. Mä oon käyttänyt ihan liikaa aikaa miellyttääkseni selkärangattomia tyyppejä, jotka kuvittelee, että niiden mielipiteellä on jotain merkitystä. Nyt mä elän justiin niinku haluan. Ja jos se vituttaa sua, se on sun oma ongelma. En tarvitse sun hyväksyntää, en sun validaatiota, enkä todellakaan sun paskan jauhantaa. Vitut draamasta ja sun mielipiteistä ja ennen kaikkia. Ja vetäkää kaikki käteen, jotka ette kestä mua.